Miesten salibändimaajoukkueen harjoitus- ja kisareissuissa asutaan aina pareittain. Se, millaisen kämppäkaverin saa, voi määritellä aika pitkälle reissun onnistumisen. Lähdetään seuraavaksi täällä Teneriffan MM-harjoitusleirillä tutustumaan Lauri Stenforsin ja Tero Tiitun yhteiselämään. Moro! Moro! Tervetuloa. Kiitos. Mitä äijä? Ei mitään, tultiin vähän katsoa, että mitä täällä tapahtuu. Joo, sieltä Tero, kämppis löytyykin sieltä. No tällä leirillähän on siitä kiva, että saadaan itse aina valita, että ketä kämppikseksi tulee. Ja sit mulla on käynyt se vetä hyvä tuuri, että on saanut pakan päältä otettua herrasmiehen Tero Tiitun tähän huonekaveriksi. Niin tää homma skulaa. Joo, tuossa sitten niin MM-kisojen ulkopuolella silloinhan idiksenä on se, että saadaan aina varsinkin uusia jätkiä mukaan, niin sitten monesti niin, että mitä kokeneempi jätkä, niin sitä junnoman kanssa on, mutta täällä niin viimeistely leirillä MM-kisoihin ja sitten itse skaboissa, niin varmaan niin mahdollisimman paljon yhtäläisyyksiä niillä kämpiksellä, että totta kai tulee sopivasti juttuun ja sitten ne päivärytmit ja tavat olla on semmoiset, että kumpikin pystyy kuitenkin keskittyä siihen pelaamiseen. Se on kuitenkin se pääasia tässä, että sitä aina kahden vuoden välein niin olisi parhaimmillaan siinä MM-skaboissa, niin silleen, että löytyy niitä yhteisiä tekijöitä ja hyvin niitä on kyllä löytynyt. Voitais mennä katsoa, vähän näyttää Juhanille, että millainen toi meidän makuhuone täällä. Että se on niin kohta nähdään niin tosi hieno paikka ja siellä me saadaan sitten toistemme vieressä unilaului sitten laulella. Että tämmönen paikka. Mikä? Lauri, miten paljon aikaa makuhuoneessa urheilija viettää? Lepo on kuitenkin aika tärkeässä roolissa myöskin tämmöisissä harjoitus- ja kisareissuissa. Niin, tuntuu, että himas ehkä vie enemmän, mitä ehkä täällä. Et meillä on täällä laitettu yleensä herätys sen 8-9 väliin ja sitten koitetaan se ehkä 12 maissa viimeisenä mennä nukkuun, että saisi sen hyvän 8 tuntia. Mutta täällä on mukava köllätellä Teron vieressä ja se on tärkeää, että akut ladattu aina, kun lähdetään tuonne tekemään reeniä ja muuta. Niin tää on hyvä paikka ja täällä on hieno olla. Käydäänkö tsekkaan parveke kanssa? Joo. Ja nätti merinäköala. Vähän erityyppinen kuin mitä nyt kotioloissa näköala, vaikka ei sekään huono. Mutta niin, tänne, täällä on. Joo. Hyvät on maisemat. Lauri on tuttu jätkä ja sillä on samanlainen päivärytmi ja on keskustelujen aika, niin hyvät syvälliset keskustelut, pohdiskelevat keskustelut ollut ja kämppis on kuitenkin se, sit kun pelataan noita maaotteluita ja kisapelejä, niin kämppis on se, jonka kanssa kuitenkin lähdetään sinne peleihin niin kuin tavallaan sen hetkisestä väliaikaisesta himasta ja tullaan takaisinkin sinne, että sen kanssa eniten niitä fiiliksiä nyt jaetaan ja pitää olla just semmoinen niin kuin toisen sparraaja myös ja Lauri on kyllä tätä kaikkea. Tero on kyllä hyvä kämppis. Me ollaan molemmat kohtalaisen, en tiedä huokuuko tästä meidän tämänhetkisestä asunnosta, mutta kohtalaisen sisäsiistejä, kamat on järjestyksessä ja koitaan pitää silleen, että ei isompia hämähäkkeitä eli sisiliskoja pöydällä pomppisi. Koitetaan pitää kämpät siistinä ja kiva olla äijän kanssa kämpiksenä ja katsotaan, toivottavasti meidän matka jatkuu. Päästetään jätket hetkessä tuonne uima-altaalle. Sinnehän te olette menossa. Me oltiin menossa sinne. Hyvä. Kiitos, että päästiin vierailemaan. Kiitos, että kävitte. Hyvä, että kävitte. Joo. Ja tsemppiä kisoihin. Nähdään taas. No niin, kiitos. Ihme jätkä toi Juhani muuten. Nytkin se taas koputtelee. Niin, joo. Niin. No, tämmöstä on. Niin.